Metsokangas on pääosin ollut rakentamatonta metsää ja viljelysmaata. Uudet asuinalueet kohoavat pelto- ja metsämaisemaan Nelostien läheisyyteen. Metsokangas on kehittynyt nopeasti. Vielä vuoden 2008 alussa alueella asui 382 asukasta, kun vuonna 2011 asukkaita on jo lähes 3000. Mä oon Kaisa, mä oon 12 vuotta ja mä asun Metsokankaalla. Me muutettiin Metsokankaalle 2009 vuonna ja sitten mä tulin tähän Metsokankaan kouluun silloin. Ja tää on tosi kiva koulu ja tää on tosi viihtyisä tällä sisältä. Metsokankaan yhtenäiskoulu aloitti vuonna 2008. Metsokankaan koulu on niin sanottu lähikoulu. Tavoitteenamme on luoda turvallinen lapsen oppimista ja kasvua tukeva oppimisympäristö. Ammattitaitoiset opettajat tekevät yhteistyötä kotien kanssa. Opetuksemme lähtökohtana on tarjota korkeatasoista opetusta sekä perustaitoihin ja myös tulevaisuuden innovaatioita huomioon ottaviin taitoihin. Välillä me tehdään kynällä ja kumilla vihkoon töitä ja sitten aika paljon noita läppäreitä ja tämmöisiä kameroita ja älypuhelimia ja semmoisia. Se oli vähän alussa semmoinen, ei oikein osannut tehdä mitään, kun täällä käytettiin kaikkia tietokoneita ja semmoisia, että entisessä koulussa oli aika harvinaista, että sai edes koskea mihinkään tietokoneeseen. Koulunkäynnin on tuettava lapsen sosiaalista ja persoonallista kehitystä, jotta hänestä kasvaa itsenäinen, yhteistyökykyinen ja omat vahvuutensa tiedostava aktiivinen yhteiskunnan jäsen. Jotta tämä toteutuisi, on yhteisöllisyys tärkeää. Tavoitteena on oppimista elävöittämällä lisätä oppilaiden koulumotivaatiota sekä tukea koulun käyntiä. Uusinta mobiiliteknologiaa hyödyntämällä oppilaat kasvavat luontevasti nykyyhteiskunnan osaaviksi jäseniksi. Uusia opetusmalleja testaamalla pyrimme löytämään pedagogisesti perusteltuja, helppokäyttöisiä ja taloudellisesti kestäviä ratkaisuja. Me tehdään paljon semmoisia projekteja ja naapuriluokkia ja pikkuoppilaiden kanssa. Ja ne projektit on yleensä semmoisia kaikkia animaatioita ja elokuvia ja semmoisia. Niitäkin on tosi kiva tehdä. Ja sitten mun lempiaineet on koulussa niin kuvis ja liikunta ja käsityö. Metsokankaan yhtenäiskoulu on valittu ainoana uutena suomalaiskouluna mukaan Microsoftin Partners in Learning for Schools-ohjelmaan. Ohjelman tavoitteena on tukea koulukulttuuria, jossa tieto- ja viestintäteknologia on luonnollinen ja arkipäiväinen osa koulujen toimintaa sekä rakenteellista ja pedagogista kehittämistä. Tämän kansainvälisen Pathfinder-verkoston kautta meille avautuu ainutlaatuinen tilaisuus kehittää koulua ja tehdä yhteistyötä muiden koulujen kanssa. Meillä on tarkoituksena tehdä tästä koulusta vuorovaikutuksellinen, turvallinen oppimisympäristö, missä opetusteknologia on luonnollinen osa oppilaan jokapäiväistä arkea. Koulun laajentuessa uudet opettajat ja oppilaat kasvavat vallitsevaan kulttuuriin ja toimintatapoihin. Yhteistyö toimii yli luokkarajojen sekä lasten että opettajien välillä ja eri-ikäiset lapset toimivat luontevasti yhdessä.